Ja se on moro taas pitkästä aikaa tätä Merikarvianjoen rannat. Ja vihdoin ja viimein sain tämä perhosetin nostettua. Eli Eumerin tosi iisi. Tämähän on 9 jalkaa ja 6 luokka setti. Taimenelle ja kirjoloille pitäisi olla ihan sopiva. Mutta joo, tässä nyt valikon vähän väärän paikan esittelyä, että mä nyt kasaan tämän näinikkästi ja ruvetaan harjoittelemaan tätä perhokalastusta. Katsellaan tuolla väljemmillä vesillä sitten vähän tarkemmin sitä, jos sitä nyt pitää tarkemmin katsoa. Mutta joo, palaillaan, kunhan ollaan saatu tämä setti kasaan ja perho pieh. Todii, täällä sitä seistää keskellä jokea. Setti on kasassa ja ihan laadukkaalta vaikuttaa. Se sitten, miten tätä käytetään, on ihan toinen juttu. Opetellaan ja harjoitellaan. Siellä nyt on siiman päässä musta liitsi. Kuvellaan, että kelpasko se. Kirrelle vaikka. Tavoitteena nyt on, että edes yksi kirrekarkuutus tälle kautta, niin se olisi ihan hyvin. Ottaa aikansa ennen kuin tämä oppii. Ensimmäinen saalis. Hirmuinen affena. No, kala se on affe. Tämän setin ensimmäinen saalis. Mutta ei nyt olla affena hakemassa. Mennään kasvamaan. Tässä rupesin, että otan siiman vähän tuohon johonkin kiinni, että pääsen joen toiselle puolelle. Siinä tuli toinen ahve heti perään. Yrittää. Ihan selvä kala lähtee vetämään, mutta se vasta isku olisi kovaa sana. Kyllä tässä hommassa. Se on just tossa montussa se kala. Mikähän pitkään mä heittin tuossa ilman perhoa. Sitä kun on vanha ja sokea, niin eli se joku kala vei perhoa. No, mutta eipä siitä sen enempää. Laitetaan uutta perhoa perää. Jossain kivessä oli. Nyt oli. Nyt siinä oli isompi kala. Olikohan se ensimmäinen mikä kivi? Vai. Noni. Nää lentoahve. Pikkuhauki. Sinäkö sä olet se perhovaras? Oletaan aina, kun katkaiset senkin siiman. Jaha. Onko sulla siellä toinen perho? Ei ole.
Et se ollut sinä. Noni. Luonnollisesti karkuun. Mikäs kaffari tämä affinko se on? Affin. Ei, tää on pieni tane. Pienen pieni taine. Älähän hättäile, pääset ihan heti. No niin, menehän kasvamaan. Vielä on joku särki. Tulepas tänne päin. Särkihän se. Siinä kävi jo kirjeloi perässä. No. Siellä on joku kala. Vesioksa. Kirrehän se. Noi. Karkuspa tietenkin. Siinä pyörähti kala. Ei ota perroa. Siinä pyörii perässä. Ota. Perässä tulee. Kiinni on. Noin. Hui. Vihdoin viimeisen eikä perrokirre haavissa. Vihdoin ja viimein. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. No. Siinä kävi just joku
kokeilemassa ahven luultavasti. Niin, nyt on kirjolohi. Se nyt nostetaan sinne. No, semmonen lähtee ruokakalaksi. Niin, tässä setissähän tulee vapaapukki mukana ja siellä on sitten taskut jokaiselle vavan osalle, että kannattaa tässä säilyttää setti, niin pysyy pitempään ehjänä. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. Meikokellahan tällä kertaa niin musta-oranssia liitsiä. Kelpaisko se? Kyllä sieltä ainakin joku affen tulee, jos ei muuta. Noniin. No siellä on taas lentoaffe. Tulee tänne päin. No niin, sinne vaan. No niin,
No niin, ja irtos. Siinä oli taas hyvä kokoinen fisu. Ei varmaan ota toista kertaa. Mitä hän tässä haaveli? En kerinyt kissaa sanoa. No niin, hei! Siis nyt siinä oli taas isompi kala kiinni. Just vedän kelasta siimaa, että saan vähän pitemmälle, niin siinä oli. Enkä nyt taaskaan sitten huomannut. On sun kunnon vastaiskun tehty. Ei näin. Miksi se iskee just silloin, kun ei pitäisi? Tää on tätä minun tuuri. Otan nyt, kun olen valmiina. Joo. Ei tarttu. Ei ne nyt tahdo ottaa enää. Mut oli siinä kuitenkin kolme yrittäjää. Liekko ollut se sama kala. Kolme tärppiä kuitenkin. Mutta ei mitään, kyllä tää on ihan toimiva setti. Silloin kun setti toimii, niin jaksaa myös yrittää. Silloin joskus mitä tästä nyt on aikaa, 3 vuotta. Ostin jonkun semmosen 50 setin. Se oli sitten olisiko ollut 3 reissussa mukana. Ja kyllähän se oli sille semmoista leikkimistä, että siinä se innostus kyllä sitten loppukin ihan kokonaan. Sitten mä ostin se vähän kalliimman setin. Mut siinähän oli sitten siima niin huono, että ei innostanut yhtään se enempää sillekään. Siinä tietysti kun siima ostanut, niin olisi ollut varmaan ihan toimiva peli. Tää nyt kyllä on ihan, että suosittelen. Jos olet perhokalastusta aloittamassa, niin tää on kyllä ihan toimiva setti. Kaipaa vaan vielä kovaa harjoitusta. Harjoitusta kovaa, että tästä tulee jotain. Tästä pikkuhiljaa, ei oo mikään kiire. Ei te edes mieli virvelillä lähteäkään nytten kalaa. Korkeita käy popperilla, niin haukea yrittämässä, mutta nyt mennään tällä perhosetille, niin tää kirrekalastus homma puoli. Mutta joo, eipä siinä mitään. Tullaan taas uudestaan yrittämään joku kaunis päivä. Mutta joo, ei mitään. Jos tykkäsit videosta, niin laitahan kanava tilaukseen. Tässä nyt epätoivoisesti koetetaan niitä perhokalastusta harrastaa. Toivotan, että sitä jotain kalaakin tulee. Silloin tälle. Muutenkin kuin sitä affeita. Mutta joo, ei mitään. Kanava tilaukseen. Niin palataan sitten seuraavan videon merkeissä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.